Tervetuloa mukaan. Tällä kertaa pureudutaan todella isoon aiheeseen, nimittäin näkemyksiin, joiden mukaan länsimainen yhteiskunta on ajautunut syvään kriisiin. Tässä ei puhuta nyt pelkästään politiikasta tai taloudesta, vaan jostain paljon perustavanlaatuisemmasta. Siitä, miten meidän käsityksemme todellisuudesta ja yhteisistä arvoista tuntuu murenevan käsiin. Aloitetaan aika pysäyttävällä lainauksella. Tämä tiivistää aika hyvin sen ydinajatuksen, mistä on kyse, yhteisen todellisuuden hajoamisesta. Näiden lähteiden mukaan me eletään nyt aikaa, jossa tietyistä faktoista on tullut niin poliittisesti kiusallisia, että niiden sanominen ääneen leimaa sut välittömästi. Ja tämä johdattaakin meidät suoraan ensimmäiseen teemaan, eli siihen, mikä näiden lähteiden mukaan on koko kriisin perimmäinen syy. On tapahtunut perustavanlaatuinen muutos pois järjen ja todisteiden kunnioittamisesta. Tässä näkyy hyvin se ydinkonflikti, jota lähteet kuvaavat. Eli vasemmalla meillä on lähestymistapa, joka perustuu ihan todennettaviin faktoihin ja dataan. Sitä voi haastaa ja siitä voi keskustella. Tavoitteena on ymmärtää, millainen maailma oikeasti on. Mutta sitten oikealla on ideologia. Siinä jokin tietty ajatus on niin pyhä, että sitä ei saa kyseenalaistaa, ja kaikki todisteet tai mielipiteet, jotka on sitä vastaan, nähdään pahoina. Tavoite ei ole ymmärtää, vaan muuttaa maailma täydelliseksi. Ja tämä lainaus puolestaan tiivistää sen ironian, jonka lähteet nostavat esiin. Eikö olekaan jännä, että yhteiskunta, joka niin ylpeilee rationaalisuudellaan, onkin hylkäämässä sen perusteet? Kun subjektiiviset tunteet menevät objektiivisten faktojen edelle, koko järjen käsite alkaa murentua. Mihin tämä kehitys sitten lopulta johtaa? No, lähteiden mukaan se johtaa tilaan, jota ne kutsivat kulttuuriseksi totalitarismiksi. Ja tässä ei puhuta mistään poliittisesta diktatuurista, vaan kulttuurisesta ilmapiiristä. Sellaisesta, jossa tietyistä asioista ei yksinkertaisesti voi enää puhua, ja ne, jotka ajattelevat toisin, vaiennetaan. No niin, siirrytään katsomaan, miten tämä kriisi sitten ihan käytännössä ilmenee. Ensimmäinen oire, jonka lähteet nostavat esiin, on kulttuurinen ja sivilisaatorinen konflikti, joka näkyy jo nyt ympäri Eurooppaa. Lähteet kiinnittävät huomiota siihen, mihin EU oikein käyttää rahojaan. Esimerkiksi uskokaa tai älkää, 10 miljoonaa euroa on myönnetty eurooppalainen Korani-nimiselle hankkeelle, ja lähteiden tulkinta on, että tämän projektin tavoitteena on käytännössä kirjoittaa historiaa uusiksi ja esittää Korani ikään kuin yhtenä länsimaisen sivilisaation peruspilarina. Eikä siinä kaikki. Tämän lisäksi 2,5 miljoonaa euroa on laitettu hankkeeseen, joka kartoittaa sharia-lain kehitystä Euroopassa. Tämä nähdään osana ihan samaa kehityskulkua. Ja vielä 2,3 miljoonaa on käytetty islamismin ja islamofobian tutkimiseen. Lähteiden pointti on tämä. Kaikki osoittaa, että EUn huomio ja resurssit kohdistuvat oireisiin, kuten islamofobiaan, sen sijaan, että puututtaisiin itse ongelmaan. Miten tähän tilanteeseen on oikein päädytty? Lähteet kuvaavat tällaista kaksiosaista strategiaa, jota esimerkiksi muslimiveljeskunnan kaltaisten järjestöjen väitetään käyttävän. Ensinnäkin julkisuudessa esiinnytään todella maltillisina. Samalla ne ovat oppineet puhumaan kieltä, jota länsimainen eliitti ymmärtää. Puhutaan osallisuudesta ja voimaantumisesta, ja sillä tavalla edistetään omia tavoitteita. Ja tässä on sitten se kaikkein jyrkin tulkinta, jonka lähteet nostavat esiin. Tämän näkökulman mukaan jihad ei olekaan mikään henkilökohtainen, hengellinen kamppailu, vaan globaali sota ei-uskovia vastaan. Ja sen ainoa tavoite on muuttaa yhteiskuntia. Ja onko tällä kaikella sitten konkreettisia vaikutuksia? No, lähteiden mukaan on todellakin. Esimerkiksi Ranskassa tehdyssä kyselyssä yli puolet nuorista muslimeista, siis 15–24-vuotiaista, piti sharia-lakia tärkeämpänä kuin Ranskan valtionlakia. Selvä, siirrytäänpä seuraavaan oireeseen. Katsotaan, miten tämä ideologinen kriisi johtaa lähteiden mielestä ihan erikoisiin poliittisiin painotuksiin ja suoranaisiin mediamyrskyihin. Muistatteko tämän? Lähteet pitävät Suomessa nähtyä kohua täydellisenä esimerkkinä suhteettomasta median ajamasta hysteriasta. Yhdestä ainoasta some-elestä paisui kansainvälinen selkkaus, joka johti lopulta siihen, että jopa Suomen pääministerin piti pyytää anteeksi useilla eri kielillä. Ja tämä lainaus suomalaiselta poliitikolta oikeastaan tiivistää sen, miten lähteet tämän skandaalin näkevät. Se on merkki aikakaudesta, jossa kaikki mittasuhteet ovat täysin kadonneet.
Ja tämä asettaa asiat todella mielenkiintoiseen kontrastiin. Siis saman aikaan kun Suomessa koko kansakunnan huomio oli yhdessä someelessä, muualla Euroopassa oli käynnissä ihan toisen luokan tapahtumia. Maanviljelijät tukkivat traktorellaan hallintorakennuksia, järjestäytynyt rikollisuus kävi avointa sotaa ja maahanmuutto jatkui poikkeusjärjestelyyn. No, miten tähän kaikkeen sitten reagoidaan? Tässä viimeisessä osiossa me tutkitaan erilaisia vastauksia tähän koettuun yhteiskunnalliseen hajoamiseen. Ja ne vaihtelevat kontrollin lisäämisestä ihan täydelliseen pakenemiseen. Yksi vastaus näyttää tulevan ylhäältä päin. Se on kontrollin lisääminen. EU-johtajat, kuten Ursula von der Leyen, ilmoittavat ihan suoraan, että verkkokeskustelun sääntelyä tiukennetaan, vihan torjumisen nimissä tietenkin. Mutta samaan aikaan vastarinta nousee ruohonjuuritasolta. Nämä massiiviset maanviljelijöiden mielenosoitukset edustavat niitä, jotka kokevat, että järjestelmä on täysin hylännyt heidät. Ja he vaativat nyt ihan konkreettisia muutoksia. Ja sitten on se kaikista radikaalein vastaus. Luovuttaminen. Eräs varakas sijoittaja on lähteiden mukaan päättänyt, että antaa olla. Hän hylkää nykyisen järjestelmän kokonaan ja yrittää rakentaa ihan uuden omanlaisensa yhteiskunnan tyhjästä Karibialle. Ja tähän kysymykseen tämä katsaus meidät jättääkin. Jos luottamus olemassa oleviin instituutioihin ja arvoihin murenee, niin onko se ainoa vaihtoehto paeta ja yrittää luoda jotain ihan uutta? Juuri tätä nämä lähteet pakottavat meidät kaikki pohtimaan. Kiitos, että olit mukana.